Ja siellä valot vilkkuvat, eikö niin, Jarna? Vilkkuu, vilkkuu. Vilkkuu ne taas. Vilkkuu ne siellä ja otetaanpas luuria kättä ja katsotaan, kuka siellä on. Iltaa, kuuluuko mitään? Kuka siellä? Hyvää iltaa. No iltaa, tuntuupas tutulta. Kukas? Ylva Hupatsa soittaa. Ylva? Joo. Herranen aika, tehän olitte meidän edellisessäkin ohjelmassa oikein Minä tiedä, mutta saako terveisiä lähettää? Kun minä ajattelin, että... Minä lähettäisin Aliisalle, Anna-Liisalle, Annelille, Arvolle, tänne vuonna Pentille, Birgitille, Olaville, Daareksille, Pentille, Eero, Erkille, Esterille, Mitäs Ruudille, asiaa teillä? Mitä? Niin, että siis, anteeksi nyt, mutta minä tietysti, että miksi soitatte, että onhan sulla tietysti... Mistä te olette kiinnostunut? Minä olen ihan tavallinen ihminen, minä tiedä! Mut jos terveisiä saa lähettää. Niin, mutta kun täytyyhän teidän nyt jonkun takia soittaa... Karille, Äärille, Äämonen, Mikolle, Jaakkolle, Ankkelle, Katrille, Hannalle, Karvelle, Karolalle, Tepolle, Virholle, Pärille, Rauhalle... Rouva, kyllä teitä nyt joku varmaan on kiinnostanut, kun te olette tänne soittanut meidän luotoilman... Joku joskus ollut kiinnostunut, mutta älkää kysykö siitä. Niin, mutta... Saako sienistä kysyä? Aha, sienet siis kiinnostaa teitä. Minkä näköiset sienet teitä kiinnostavat? Me kysytään heti täältä sitten asia... Kuukuset. Kuukuset. Jaaha, no nehän Joo. onkin kiintoisan näköisiä niin sieniä. Niin on. Mikäs niissä nyt sitten kiinnostaa? Kuukusethan on kuukusia, eihän siinä sen kummempaa. Älkää nyt sitä kysykö. Ne kiinnostaa itse, ne kuukuset. Jaa, no haluatteko te lisää tietoja kuukusista? Mä voin kysyä tuosta nyt heti. Noilta, haluan. Vaikka... Aha, no... Saako terveisiä lähettää? Voisiko... Ei nyt terveisiä, kun ensin terveisiä. Kysytään näiltä. Mites Jortti Petuni, tehän olette juures ja sieniasiantuntija. Mites te, tiedättekö te mitään tästä kuukusasiasta? En minä niistä. Jaha, entäs Raivo Toutavaara? No, pikemminkin kasviksista, jos minulta kysyttä, niin kasviksista. No sehän on kuukunenkin kasvi, siis että kertokaa nyt Ylvalle jotain kuukusesta. Perkele, mikä kasvi se on, sieni, hän on sieni. Mutta kasvi se nyt on sieni. Eikä ole. On. Ei ole. Ylva, joo, siinä kuulitte tyhjentäviä vastauksia kuukusista. Joo, minä kiitän näistä, jos terveisiä saisi vähän lähettää, niin... No ei tässä nyt enää oikein, kun sä oot lähettänyt. Minä lähettäisin Aamalle, Äärille, Sirikalle, Karille, Seijalle, Annille ja Vienolle. Anteeksi. Niin, ei nyt enää terveisiä, koska nyt meidän Ai täytyy ei. Siirtyä. No sittenhän ihan pitääkin lähettää. Merjalle, Arvakille, Pervinä, Perjalle, Pirkolle, Raskelle, Raijalle, Tepolle, Vilholle, mitä kanalallekin minä olen.